Joo, nyt olisi se tämmönen maistellaan tämmöstä rosé-olutta. Tämän näköinen. Lähdetään maistelemaan. Tässä lukee tää with a hint of berry, eli tää on niinku, mä luulin eka, että tää on siideri. Tää onkin näköjään olut, jossa on tämmöstä vissiin vadelmaa tai jonkun vissiin vadelman makua. Tää on vissiin joku väliversio niinku siideristä ja oluesta. Joo, ja aika hirveän makia. Joo. Tää kyllä maistuu sille, mille tää luppakin maistuu, eli olut ja vadelma. Tulee vielä kivenäisvesi. Niinku se, et kun kivenäisvedessä ei ole hirveästi sokeria. Nyt on vähän niinku oluen ja kivenäisveden, niinku maustetun kivenäisveden, missä ei ole sokeria. Niin semmonen yhdistelmä. Sanotaan 4/5. Joo. Palaillaan.